Missä se Jake luuraa? Ei oo Jaken puhelin. Paha juttu. Perry, mä jo luulin, että sä häivyit. Sun pitää auttaa mua. Okei, nyt sä vaan ratsastat tän kaupungin yli. Okei. Let's go. Woohoo! Yeah, baby! Kiitti kyydistä. Paikka. Sama. No niin. Noin. Okei, tää riittää. Jatketaan matkaa. Eihän me pidemmälle sitten. Hyvä. Joo. Pysy täällä näin. Jake! Jake! Ensinnäkin tää nauha on liian tiualla. Oh, hiljaa tyhmä. Tiedätkö, että Chloe ei koskaan löydä sua? Joo, just joo. Ihan sama. Nyt vaan Mä tiesin, että ne pillerit auttaa, jos et pysty puhumaan enää. Rupeaa tulee jo pimeämpää. Okei, nyt voi sanoa, että on yö. Minneköhän tää vie? Oh, dog. Mikä sä... What? Mä oon kävellyt koko yön ja tää on mitä mä löysin. Oh. Okei. Kiitos. Hei, tuolla on sen pää. Haloo koira. Tietäisit sä yhtään yhdestä... Kuuntelemaan, kun mä puhun sulle. Ota mua. Mä tiedän, että sä saat puhua. Pöhkö. Nee, mie. Oh god. Aiot sä syödä mut? Oh, mä vaan kyllä haukottelin. Ihan sama. Päivä. Jes, on päivä. Nyt äkkiä paista sitä pimeästä luolasta. Mene. Taasko tässä on tähtiä? Sinne vaan, poika. Mun pitää ottaa tää. Jake! Jake? Sä kuristut tohon. Ota hetki. No niin, vapaa. Tuu.
Jake, saat vähän valoa. Poo! Jake. Chloe. Ei kaljaa. Ei kotiin. Ota kännykkä. Ota, tääkin on tämmönen sähkövalo. Mä laitan sen päälle. Noin. Vain kirkastui ihan täällä vähän sentään. Tuut sä? No mitäs tykkäät? Tää on mun vaarin mökki. Mä hain sulle ruokaa. Sä ottaa aina noihin pillereihin. Tuolla on keittiö. Ja tuolla on ruokaa. Saat jatski. Syönyt. No voi mennä muualle. Syöty. Sä oot kunnossa. Totta kai mä oon. Hyvä. Sitten vaan Tietskalle. Okei. Mä menen tänne. Et varmana mene mun sänkyyn. Okei. Joo, täällä on vähän pölyssä ja silleen, mutta hoidetaan hommaa. Kuka nappas sut? Kate. Joo. Miksi? En mä tiedä, se vaan nappas mut. Kyllä siihen pitäisi varmaan joku syy olla. Okei, näin, valmis. Ai niin, mä unohdin tää mäkiin. Hehehehe. Mä otan nokoset. Joo, mäkin. Hei. Okei.